Tervetuloa My Day videoblogin pariin. Tänään on ollut päivä, kohton ilta. Emme oo. Siinä välissä on iltapäivä. Tänäänkään ei jaksanut aloittaa laihuttamista. Kaupasta mukaan tarttu taas niin valmis lihapullia ja kalia. Töissä oli ihan mälsää. Ei taaskaan jakannu, ei kiinnostan. Illalla ajattelin kattoo telkkariin ja vatsari siniksi. Mä oon tänään myös pessy pyykkii. Näyttää tosi kiva kunnuntaina kirkkoon, niin mun lempipaidan. Mä juon kohta kahvia. Huomenna mä teen ehkä kans My Day videon, jossa mä suurimmalla todennäköisyydellä teen nää samat asiat uudestaan. Kiva kun katoit, moi. Terve ja tervetuloa tämän viikkoiseen ohjelmaan. Eli aika, avaruus ja olut. Viime viikolla pureuduttiin tosissaan Suomen suosituimman lastenohjelman Putouksen koukeroihin. Ihan kiva oli, kiva palautettu, jokseenkin ehkä vähän koomista, että esimerkiksi kun tein tämän thumbnail-kuvan niin, ja laitoin sen sitten myös Instagramiin, niin olisikohan puolet tykkäistä ollut about tai 10-vuotiaita. Ilmeisesti ei videoa katsottu, mutta ihan sama, sen kun tykätkö, ei se multa ole pois. Hieno kuvahan se oli, vaikka itse nyt on tehnyt, mutta tämän viikon pään avauksessa otetaan semmoisia riskejä. Nyt en tiedä, miten tässä nyt äijän käy, mutta otin tämmöisen aiheen tälle viikolle, kun Suomi-tubettajat ja tubetus vanhuksen silmin. Eli meikäläinenhän on loppupeleissä kohtalaisen märkäkorvainen niin tubettajien seuraajana kuin tubettajana itse. Et mä nyt lasken itteni ehkä tubettajaksi, tai ainakin YouTube on mulle semmoisen viestin laittanut, että olet sisällön tuottaja, niin pakkohan se on uskoa. Mä jonkin verran oon totta kai tietysti perehtynyt pitkin tässä koko kesän ja oon mennyt tubettajia seurannut parinkin vuoden ajan, tosin lähinnä nyt näitä tämmöisiä perinteisempiä, ehkä palataan sitten myöhemmin, mistä on kysymys, mutta ajattelin nyt, että tuodaan tämmöinen tuore, neitsellinen näkemys ja mielipide näistä tubettajista. Ja samalla tietenkin totta kai juodaan olutta. Tämän päivän olut oli oikeastaan pakko pelaa vähän varman päälle. Siis kyseessä on aivan S-panimo. Ihan niin kuin sanotaanko, my favorite almost. Et mä muistan aikanaan, kun ensimmäinen näiden ollut, mitä maistoin, oli muistaakseni tää Zhejiang Saisoni. Eli kyseessä on Fat Lizard, läskilisko. Ja heiltä mulla on toi Haze Oddity. Odotan innolla, mitä purkin sisältä löytyy. Homma käyntiin. Ground control. Tässä se nyt on, tämän viikonlopun poiminta. Eli Fat Lizardin Haze Oddity. Siellä on IPA-merkintä. Kyseistä tuoretta luonnehditaan Fat Lizardin omilla Facebook-sivuilla seuraavanlaisesti. Kosmisen ihanaa utua peltipurkissa. Mosaikilla ja sitralla humaloitu mehuisa ja hedelmäinen New England-tyyppinen sessio IPA. Eli siinä on aika paljon sellaisia juttuja, mitkä ainakin omaa odotustasoa nostaa aika paljon. Tänä kesänä on nimittäin aika paljon noita neipoja tullut hörpittyä niin, ja tykättyä myös, niin uskoisin, että tästä saadaan ehkä uusi kaveri. En usko, että ainakaan jos mettään mennään ihan ohkaisesti. Tämä ainut heidän tuotteistaan, mikä ei mun mielestä mikään kauhean kasone ollut, niin oli tämä Rose Saisoni. Se oli mun mielestä ehkä vähän boring. Mut joo, pistetäänkö purkkia auki ja sen jälkeen aloitetaan pureutumaan tuohon meidän tämän päiväiseen aiheeseen, joka oli tosissaan Suomi-tubettajat vanhuksen silmi. Ja näissähän on näissä
Fat Lizardin tölkeissä niin on tää Topless Cam, tää tämmönen 360. Eli tää lähtee tää koko kansi tästä vittuun. Se on erittäin hyvä, jos oot vaikka rannalla tai jossain, ettei ole glassia mukana, niin tää on kiva, sillä ne aromit ja se hengittää se on vähän paremmin tosta kuin normitölkistä. Piksautetaan auki. Piksautetaan. Kattokaa, kun sieltä oikein. Tänään mulla on tämmönen jalallinen tiimalasi. Kuitenkin tämmönen näin. Hulautetaan tähän kyseiseen. Kyllä. Ai, kun on hyvän näköinen. Ihana tommonen oranssin keltainen väritys. Will you marry me? Tommonen semi-isolla kuplalla oleva vaahto tohon muodostuu, mut se siitä kyllä häviää kuin tuhka tuuleen. Erittäin nätti väritys kaikin puolin. Ai. Oikeastaan ennen aiheeseen pureutumista, päivän aiheeseen pureutumista, ruvetaan pikaisesti pakkauksen kuvailu, eli on taattua Fat Lizard laatua, vihreä väri on dominoiva, siellä on heidän hieno logo ja tämmönen oman näköisensä tuote, nämä erottuu myös tosi hyvin sieltä hyllystä, että tietää kyllä mistä on kysymys. Tiedot on ihan mukavasti ja näillä on mun mielestä kiva tää, monilla oluilla ei ole tätä kuvausta ollenkaan, niin näillä on aina tämmönen itse asiassa aika kattavakin kuvaus täällä. On kyllä taas taattua lisälaatua tämä pakkaus. Kannetaan sen loput tonne, annetaan sen aika vähän aikaa, tuossa on laseta ja ensimmäinen hakuisku aiheeseen. Eli se oli tosissaan tänään nyt. Puhutaan suomitubettajista ja tubettamisesta, semmoinen pintaraapasu, koska en mä hänen sinänsä niin hirveästi niistä tiedä, mutta hänen tämmöisen oman lonkkatuntuman nyt sitten. Mitä mä nyt on tässä perehtynyt aiheeseen, niin mä jakasin tavallaan niin kuin suomitubettajat semmoiseen, se on hirveän ehkä typerää laittaa mihinkään lokeroihin, mutta mä oon laittanut niin kuin kaikki ne, mitä mä oon kattonut, on aika omasta mielestä aika laajastikin tutustunut niihin. Niin laitan siis kolmeen kategoriaan. Eli on trendikkäät ja nuoret. Ja sieltä nyt tämmönen vanhuskin osaa heittää, niin Ronipak. Ja sit silloin se sen hauskasti puhuva veli Niklu. Mikä tää oli tää, joku mansikka. No, kuten sanoin, not pro. Marie Veronica, sitten tietysti totta kai Arttu Lindeman. Häntähän nyt ei ole pystynyt ohittamaan, vaikka jossinkin YouTubesta kuullutkaan. Sitten on tämmöiset pelaajat tai nörtit, tämmöiset alojensa ekspertit. Semmoiset yleensä niin kuin kaikkea näitä yhdistää joku rakkaus johonkin lajiin. Se voi olla ihan oikeasti joku urheilu, mutta pääsääntöisesti ne on yleensä just niin kuin tämmöisiä teknologiavetoisia tyyppejä. Ja suomalaisista sellaisista voin mainita, nyt tulee mieleen, niin tietysti Ed Place. Hänellä on vissiin muitakin kanavia, Ed Vlog, Ed Cast, Ed. Sitten Vinkare tulee mieleen, Pynnösen Jesse, Kilpasyömäri. Sitten Pauli Pelivideot tietysti. Ja sitten tämä kolmas laatikko, eli kylähullut ja hörhöt. En mä oikein sen nätimpää määritelmää keksinyt sille. Ja tää on itselle se tutuin totta kai. Ja mä luulen, että tää on niinku aika monelle ihan tavalliselle tai semmoselle, niinku, joka ei hirveästi tubesta mitään seuraa, niin se tietää mitään tämän jostain. Niillä on suosi viheraa. Pasi Jaakala. Marko Boy, Marko Lippeen, Pottukoira. No okei, Pottukoira on vissiin vähän rauhoittunut. Tekee nykyisin aika paljon kalastusjuttuja ja ihan hyviä yhteistyöhommia. Eli tässä on kolme. Ja mä ajattelin, että mennään aina yksi kategoria kerrallaan ja lähdetään nyt tähän alkuun tosta.
introssa itse asiassa vähän naljailinkin tälle ekalle, eli näille trendikkäät ja nuoret tubettajat. Jos nyt lähdetään miettimään sitä, niin kuin plussat ja miinukset, pros ja cons, niin kuin mun mielestä. Ja muistakaa sitten, että nämä on vaan mun mielipiteitä. Että jos nämä rupeaa harmittaa, toki sä voit kommentoida ja mainita sit mulle, se ei haittaa mua. Mutta muistakaa, että nämä on täysin mun mielipiteitä. Sä saat olla ja sun pitääkin olla eri mieltä, jos sä oot. Eli I'm not God. Näitä yleensä yhdistää se, että ne on yleensä komeita, ne on näyttäviä ne videot, ne on huolella tehty, suunniteltu, vaikka niissä yleensä vähän on semmoinen lonkalta ampumisen meininki, mutta ne on yleensä suunniteltu hyvin ja ne on teknillisesti asiallisia, ne on ihan särmästi leikattu ja kuvanlaatu, äänenlaatu on yleensä kohdallaan, valaistukset. Niin kuin periaatteessa toinen yhdistävä tekijä niissä, ne vetoaa pääsääntöisesti kuitenkin lapsia ja nuoria. Kohdeyleisö on niin kuin nuoriso kautta lapset. Vaikka sisältö ei välttämättä aina nyt ehkä olisikaan se kevyin, niin nämä on kuitenkin nämä. Ja sitten ne yleensä tekee tämmöisiä, sisältö yleensä kohdistuu pitkälti itse tähän tubettajaan. Ja usein se sisältö on myös melko kevyyttä. Tuotteiden arvosteluita ja reaktiovideoita ja kysymyksiin vastailua ja joskus kevyttä pelailua, yleensä just jotain Fortnitea tai vastaavaa, mikä nyt on suosittua sitten niin kuin kohdeyleisön parissakin, että harvemmin siellä mitään vanhaa duumia veivataan. Sisältö on kevyttä, mutta ne osaa kyllä välillä sitten myös hienosti hyväksi käyttää tätä heidän niin kuin näkyvyyttä ja suosiotaan. Kun esimerkiksi puhutaan vaikeista aiheista, niin kuin masennus, mielenterveysongelmat ja esimerkiksi koulukiusaaminen, joka on aina framilla. Ja mun mielestä se on helvetin hyvä, että siitä puhutaan ja siihen puututaan. Et tosi hienosti nämä nuoret tubettajat on tuonut sille näkyvyyttä ja varmasti jossain tapauksessa niin jopa niin kuin ihan vaikuttanutkin. Enkä epäile yhtään. Heillä on kuitenkin sen verran laaja tuo katselijakunta. Että niin. Mun mielestä se on hienosti. Ovat hyödyntäneet sen. Pääsääntöisesti kuitenkin Suomen nuoret tubettajat, niin ne on aika tervehenkistä porukkaa. Ja niin kuin siitä peukut, että niin kuin ei mitään älyttömyyksiä. Mutta sitten jos mennään tähän miinuksiin. Pappa valittaa. Niin meikäläisen tapauksessa niin ei oikein kolise. Laadusta huolimatta niin sisältö on vaan semmoista, että se ei vaan niin kuin kiinnosta. Ja se johtuneet todennäköisesti vaan siitä, että en ole kohdeyleisöä. Ja tavallaan kuitenkin niin kuin henkilönä itse tubettajat monissa tapauksissa ne ei ole oikeasti niin kuin mun mielestä kauhean mielenkiintoisia. Että tavallaan se niiden, ne sillä laadulla ja pinnalla niin ohjaa sitten sen huomioon johonkin muualle. Et monesti ne on aika tyylisiä suoraan sanottuna. Monesti niistä myös paistaa vähän sellainen väkinäisyys. No mikä aiheuttaa tietysti tämmöisessä vanhuksessa sellaista pientä irvistelyä. Hinta kiiltää, mutta sisällä kaikuu tyhjyys. Tavallaan oikeastaan se sisällön köyhyys ja se semmoinen, että ne aiheet ei kiinnosta, niin ne on varmaan se ykkössyy. Monissa videossa on se, mainitsin tuossa, että särvä leikkaus, mutta niissä on joskus jopa semmoinen niin kuin koomisen nopea se leikkaus. Okei, mä voin näyttää esimerkin. Tulee tässä. Mitä mieltä on yrittää poka sun muija? Mitä sä ite mieltä? Mitä se susta tuntuu se joku muija? Se on kuitenkin sun ja mun muija. Ei tunnu kivalta semmonen pommittaa toisen muija. Sun mun muija. Huoli vaan omista muijista. Kailee sun muijii. Muija. Aika nopeeta. Kivahan se on, että tehdään näitä, mutta sen mä voin sanoa todellakaan, että jos siellä kotona haaveillaan tubettajaurasta, niin se on vaan harvat ja valitut. Tee melkein niin kuin jokaiseen asiaan, urheiluun, musiikkiin, taiteisiin, niin jokaisesta meistä ei vaan voi tulla tubettavia. Et se on vaan, kaikki voi toki tubettaa, mutta ei me, niin kuin, se on sitten semmoista niin kuin meikäläisen videot, että 20 katselukertaa per viikko. Mutta meistä ei vaan kaikista ole siihen. Okei, en estä missään nimessä, jos haluat tubettaa tehdä videota, niin tee Veikkosella ja rohkaisen siihen oikeastaan. Mutta joo, ensimmäinen blokki oli siinä. Ja sitten tähän olueeseen. Mä otin tästä nuuskut äsken, mutta tosi mulla on vähän nyt toi alkuviikon ollut
helvetimoisessa flunssassa, niin ei ihan nyt ykkösiskussa ole sierain eikä makuosasto, mutta yritetään parhaamme. Tässä on just hyvä toi tommonen hedelmäinen tuoksu. Tulee toi sitra, hyvät humalat, maistuu tässä erittäin hyvin. Neipalle tyypillinen semmonen raikas makeahko tuulahdus jostakin, joku mango, joku tämmönen trooppinen hedelmä. Siis jos tää on oikeastaan todella, tää on ihan kun tota jotain hedelmämehua niinku tuoksuttelis erittäin. Ja väritys, kuten sanoin tuossa, niin nyt se on, kun se on asettunut siihen, niin on todella tommonen tasainen, nätti väri. Sitten sitä makua. Halleluja, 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 halleluja. On hyvä maku, täytyy sen verran sanoa. On erittäin hyvä maku. Tuommoinen kypsä, trooppinen hedelmä, niin sitrukset tulee sieltä. Hyvä tuommoinen katkero, suutuntuma, semmoinen kivan täyteläinen. Tämä ei ole, siis mä oon muutama neipaa tuosta lähiaikana juonut, niin tämä ei kuitenkaan ihan semmoinen överi Marlin 10 vitamiinin mehua, että on niin kuin silleen sopivasti. Ehkä sitä yrttisyyttä tuolta lopusta tulee. Tässä on aika tasainen tuo maku. Tämä ei hirveästi hyökkää, että se nousee nätisti se makukaari. Mutta on jälleen kerran, Adlisa, vittu te osaatte tämän homman oikeasti. Mä vielä joku päivä kosin koko panimoa. Siinähän se olisikin Suomen ensimmäinen, maailman ensimmäinen. No vittu, menehän Eiffeltorninkin kanssa naimisiin, niin miksi mä en saa mennä panimon kanssa naimisiin? Hei Fat Lizard, laittakaa mulle kommenttikenttä, jos tuota kosintani meni läpi, niin voidaan järjestää häät sitten. Mä oletan, että te tuotte bisset sitten, jos mä tuon musiikin. Mulla on akustinen kitara tuolla, niin mä vedän Matti Eskoa. Tän hyvä, ollut tasapainoinen, kiva, fantastinen. Kakkososioon, eli eka blokki oli noin nuoret. Nuoriso. Kakkosena sitten nämä tämmöiset nämä nörtit, tämmöiset tekniikkakikkailijat, kilpasyömärit, rakkaudesta lajiin, mitä mä sanoin tässä aikaisemmin. Unboxailijat. Kaikkea tämmöistä kummallisuuksia touhuilee. Ja aina suurella sydämellä. Hei vaan. Tänään meillä Scampin pelinurkkauksessa arvostellaan uunituore Asuksen ROG. Eli ROG tulee sanoista Republic of Gamers, peliläppäri. Katsotaan mitä laite on syönyt. Tervetuloa VoiceOverin pariin. 18 675 gigatavua, 3 SSD-levyä, flash drive, Apple drive, Pombo drive, ROG 701, RAIDD, NVIDIA, GVIDIA, GeForce, X-Force. Täytyy sanoa nyt tähän väliin, että tämä on ehkä henkilökohtaisesti näistä kolmesta blogista itselle se niin kuin mielekkäin. Ja varmaan jos pitäisi itsensä johonkin noista kolmesta laittaa, niin varmaan toivottavasti tähän sitten. Näköisesti kylähullut on sitten se niinku oikein, mutta mä tykkään, kun perehdytään asioihin ja tavallaan mä oon semmoinen niinku informaationarkomaani, mä vedän sitä hihaa joka päivä, niin mä tykkään näistä, että lähetän nyt sitten plussista, okei, okay? Kato vittu, kun mä selitän, kun kone. Eli siis täällä on pelaamista, unboxailua, kilpasyömistä, syviä analyysejä tekniikasta ja tuotteista. Niin plussia nyt sitten, niin ne on yleensä semmosia aika verkkaisia kuitenkin. Semmosta aika rauhallista, ei hirveän nopeita leikkauksia, paitsi sitten ne mökkikoosteet. Ne on mielenkiintoisia ne aiheet, ja ne on yleensä tosi asiallisia ja laadukkaita sisällöltään. Et okei, eihän nyt kaikki tietysti voi. Ei muakaan niinku ihan kaikki tekniikka hörhöily ynnä muu kiinnosta. Paljon DDR, rippanappaa, pääset vehkeet toimii. Ehkä tuohon ekaan osastoon yhdistää myös, että nekin tekee myös niinku, ne on niinku kuvalta ja äänenlaadulta yleensä niinku ihan huippuluokkaa. Miellyttää silmää ja korvaa. Sit kohderyhmästä mä en oikein tiedä, siis itse ehkä lukeudun, eli tämmöset keski-ikää lähestyvät läskit on yksi kohderyhmä. Paina muuta, tykkään nappula, jos kuulut siihen. Sit meitä on kaksi. Miksi mä teen noin? Älä tee noin. Olisiko sitten semmoset nuoret
nuoret miehet, naiset, keski-iän kuohuissa kamppailevat pelaaja, audio, tietokone, friikit, ehkä sitten se, tietysti se kilpasyöminen ei ehkä, mutta se, mistä hän jaksaa kohdalla katsoa. Tosi elää katso sitten, jos sulla on hirveä darra, koska joko saa oksennet tai sulla tulee ihan vitullinen nälkä. Niistä mökkivideoista, niin joskus nääkin hassuttelee, kuvailee mökkikosteita, missä siemaillaan kiltisti vähän olutta, mutta yleensä siellä mökillä tehdään koko ajan kaikkea, että se ei ole semmoista riehumista eikä örveltämistä, että ne on tosi niin kuin asiallisia ja siistejä myös nämä näiden bilevideotkin. No, ja se tietysti nörtit lähtee liikenteeseen. Kauhean jännää on. Ehkä sitten noita miinuksia. Mä itse asiassa hirveästi keksinyt tähän miinuksia, kun tää on just itsellä sen verran lähellä. Mutta ehkä ne on joskus vähän liian syvällisiä, liian niin kuin tarpeettoman syvälle pureutuu, vähän liikaa sitä datajargonia, detailia ja ynnä muuta. Mä tykkään kyllä yksityiskohdista, mutta joskus nämä ampuu aika pahasti yli. Ehkä pitkäveteisyys varmaan joskus. En mä hirveästi keksi valittamista. Ennen viimeistä osioa, niin palataan vielä tähän meidän oluen pariin. Fat Lizardhan tosissaan, niin mun mielestä niitten toi track record, eli selaihistoria, eli tää niitten back-katalogi, niin on pääsääntöisesti oikeastaan sitä Rose Saisonia lukuottamatta, niin erittäin onnistunut. Ne on tehnyt nyt paljon hyviä oluita, kuten esimerkiksi Bikinitoppi on aivan helvetty hyvä jenkkivehnä. Siis se on ihan poskettoman hyvä. Sitten tämä Track Day on helvetin hyvä. Sitten tämä Uncle Slapper Surf Ale. Muy bien. Eipä niinku tältä yhtiöltä niin juurikaan heikkoja otoksia eikä tuotteita tule. Nämä on aika hyvin mietittyjä. Ne siellä tiedetään tosissaan, miten näitä tehdään. Että siellä on lahjakkaita ihmisiä tekemässä hyviä oluita. Kaiken puolin mä tykkään tästä, että tää on niinku hedelmällinen, mutta tässä on myös sitä hihaa, että tää ei ole ihan pelkkää marjamehua, hedelmämehua. Eli hedelmäinen, hyvä katkero, hyvä humalointi, pikkainen yrttisyys. Että tää on niinku semmonen nautittava tuote, että tää ei silleen niinku ykkösellä heitä naamariin. Yllättävän roteva olut on. Mä en keksi, ehkä mä oon niin onnellinen, että mulla ei kuumetta, niin mä en hirveästi keksi mitään vänkää sanottavaa. Et ehkä me vaan sit tyydytään menee siihen viimeiseen osioon. Eli se oli nää kylän hullut ja hörhöt. Jeesus sentää. Hyvästi selvä päivä! Missä sä oot? Siinä kalliaa. Hölkykölkö. Mulla tehdä tämmöstä kauppakassivideoa, eli tää tietysti sinappia miehen pitää sinappia vaikka kaurapuro. Sitten mitäs muuta? Totta kai kalliaa ja sitten vähän lisää kalliaa. Olutta naamariin, hyvästi selvä päivä. Sitten lopuksi makkaraa oli punaisella lapulla. No niin, kylähullut hörhöt, vittu. Tää on se porukka just niinku. Tää on se tykätyin ja samalla myös parjatuin ryhmä. Niinku koko ikähaarukka ja Suomen mittapuolettuna niinku tähän framille. Videot on usein tahattoman koomisia rävellyksiä, jossa tehdään kaikkea maa ja taivaan väliltä. Siis Jeesus sentään. Ja näitä ei niin kuin nauramatta usein kyllä kato. Se huumori on aika semmoista tahatonta. Että se tulee ihan spontaanisti, niin kuin se on niin kuin niiden elämää se semmoinen. Ja usein näissä niin kuin alkoholi näyttelee aika vahvaa tämmöistä roolia. Se on itse asiassa aika lailla se liikkeelle paneva voima monissa videoissa. Tietysti kun päissään heiluu kameraissa, niin väkisinlääkin jotain koomista sinne syntyy. Monesti näitä yhdistää myös semmoinen niin kuin jatkuva paasaus niin kuin erinäköisistä epäkohdista, vähemmän ja enemmän tärkeistä asioista. Mutta tavallaan se niin kuin videoiden arvaamattomuus ja rehellisyys
on ehdottomasti plussaa. Että niin kuin nämä tyypit ei usein niin kuin sillä laadulla pröystäile, eikä tehosteella kikkaile. Että laadullisesti ne on monesti melko kauheita, mutta sisältö on usein rautaa. Eli tavallaan se ihmisten aitous, se, että ne on oikeasti omia itse, niistä niin kuin se, että ne on just sitä, mitä ne on. Ne on aika alasti siinä kamera edessä, monesti jopa ihan oikeasti. Mutta tavallaan ne ei tuu siihen niin kuin mikään naamari. Okei, no, pisupiisa merossa tietysti. On se, että perukki on ollut muun muassa Mr. Yellow. Nämä on aika ollut sinne omia itteensä, oli sitten ne naamarit ja perukit päässä tai ei. Paras ominaisuus on just se arvaamattomuus, aitous, rehellisyys ja tietysti no, hulluus. Itse ne on aina kiehtunut rikkonainen mieli. Niin ehkä just tarpeetonta vihaa tulee monesti näille niskaa. Kyllähän ne tietysti provosoi ja ärsyttääkin aika paljon puheilla ja höpötyksillä, mutta monesti näillä tupettajilla, niin siellä ensinnäkään on ihan kaikki inkkarit kanootissa. Yläkerrassa on vaasi kaatunut yöpöydällä. Pitäisi myös vähän joskus miettiä sitä kommentointia, että varsinkin Niilo 22 jokseenkin. No kyllähän nyt henkilökohtaisestikaan niin ei aina jaksassa. Ja silloin mä en myöskään katso niitä sen paasausvideoita, mutta mun mielestä se on tosi tyhmää niin kuin huuella sille töihin menemisestä. Nyhän vittu muutkaan tupettajat käy töissä. Ja varsinkin Niilon julkaisutahdilla, niin missä vitun välissä kävisi töissä? Se tekee mitään 5-6 videoa joka päivä. No varmaan leikkaamiseen ei hirveästi mene aikaa, kun ne on aika lailla sensuroimattomia tossa ja luikauksella. Niin ehkä vähän turhan rajusti joskus. Et kyllähän se monesti kerjää vertainen näistä, mutta semmoinen niinku systemaattinen samojen asioiden jankkaaminen sille, niin vasta ei palvele ketään. Ja kun varmaan olette pannut merkille, niin Niilo ei myöskään rekisteröi niitä hirveästi. Välillä se ottaa kommentit pois. Mutta joo, se Niilosta. Onhan siellä siis oikeasti paljon semmoista tosi niinku ällättävääkin. Siis joku Marko Boysin videot monesti, niin mä en ainakaan henkkoa pysty kattoo, missä on. Sen vitsit on joskus niin ala-arvoisia, että ei vaan pysty. Mutta ei nyt eritellä sen ihmeen, mitä sä nyt voisi tästä palata enemmän, koska tää on mulle se tutuin. Sitten jos nyt miinuksia tästä, niin no se laatu nyt ensimmäisenä tulee mieleen. En mäkään nyt mikään, enää munkaan videot mitään huippulaatuisi joo, eikä se nyt ole aina se pointti, se laatu. Että jos on hyvä sisältö, niin se korvaa sen laadun, mutta monesti sisältökin on aika paskaa. Niitä videoita ei hirveästi mielitä, että se on vaan se rekki päällä ja sit alkaa täys tykitys. Ja sit se ehkä itteen eniten ärsyttävä näissä on se, että se paasaaminen, se vitu jankkaaminen niistä samoista asioista. Niin niissä ei mitään järkeä. Että se valittaminen käy joskus vähän hermon päälle. En tiedä, onko se miinus, mutta se myötähäpeä on joskus aika huipussaan. Mut joo, tässä pätee se nyrkkisääntö, että pieninä annoksina silloin tällä. Näitä on ihan hauska joskus itse, kun ottaa enemmän kuppeja kaveriporukassa, niin katsoo jotain koosteita ynnä muita parempia onnistumisia. Olisiko tää tässä sitten? Kommentoi, jos oot eri mieltä, kommentoi, jos oot samaa mieltä, tai kommentoi, jos sulla on oma mielipide, minkä sä haluat heittää, niin tohon alas vaan kommenttia, niin ois mukavaa keskustella myös. Saat tietenkin mukaan tähän. Ja toivottavasti niinku tää mun oman tupettaminen myös maistuu jollakin. Pyrin tässä koko ajan kuitenkin kehittämään tätä peliä. Ja aina se pilke silmäkulmassa, ei näitäkään kannata näitä mun juttuja niin tosissaan. Että mä tykkään vaan niinku keskustella ja puhua asioista, avautua. Mikäs tälleen hyvä olue ääressä, niin vähän papattaa. Opetan tästä oluesta. Kaikin paljon laadukas. Hintaansa nähdä erittäin jees. Ei taas tuottanut pettymystä. Musta tuntuu, että näin. Fat Lizardilla ei oikein osatakaan tuottaa pettymystä. Musta tuntuu, että heidän vanhempansakin ovat todella iloisia, että heidän lapset tekee näin laadukkaita oluita. Jatkakaa vaan toki samaa mallia. On kaiken puolin semmoista olutta, mitä itse tykkään juoda. Että tavallaan olin tietoinen kyllä tästä lopputuloksesta, kun sieltä hyllystä otin, että varmasti tykkään. Että tässä on just ne elementit, mitkä niinku itselle kolisee. Jos törmää tähän tuotteeseen, ota ihmis kärryy, kato miten värinen se on. Ensi viikolla taas jotain uutta. Laittakaa, siis heittäkää kommenttikenttään, jos teillä on jotain aiheita, mistä haluat puhun.
tai joku aihe, minkä te haluatte käydä läpi. Ja tietysti tilaa kanava, tai joku semmoinen kellokin on siellä, sitäkin vissiin voi painaa. Ja jos niin kuin haluat jakaa, niin jaa toki, onkin, että jaat, jos tykkää tai et tykkää. Voit se vaikka jakaa, että kattokaa mitä paskaa. Tämä on vähän niin kuin Niilo 22 rupeaa lopettaa, niin se on noin 5 minuutin, jos on 15 minuuttinen video, niin 5 minuutin kohdalla se sanoo, että näihin kuviin ja näihin tunnelmiin, sitten se jatkuu vielä 10 minuuttia, niin mulla on vähän samantyyllisiä nämä mun lopetukset. Ja odotaan uudestaan, jos tykkäsit, jos et tykännyt, tilaa kanava, kerro kavereille, paina kelloa, kommentoi, ehdota aiheita, ehdota oluita, se olisi erittäin jees, jos joku ehdottaa sitä olutta, siitä videon. Ja kiitoksia tosissaan Fat Lizardille laadukkaasta tuotteesta. Ja me nähdään sitten taas viikon päästä lauantaina about kello 12. Eli ei muuta kuin bye bye!